Noin vuosi sitten Pasi Nikkinen suoritti hurjan kissanpelastusoperaation tällä samaisella paikalla. Kerrotko Pasi, mitä silloin oikein tapahtui? Joo, eli vuosi sitten huhtikuussa 2014 niin meidän Max-kissa kiipesi tuohon puuhun 10 metrin korkeuteen. Huusi siellä 2 päivää sydäntä särkevästi ja ei saatu mistään apua, niin päätin sitten itse ottaa Maxin alas. Ja mulla on hyvä heittokäsi, niin mä otin pienen kiven ja pyykkinarua ja koria. Heitin narun sieltä oksan yli, laitoin korin ruokaa ja vedin sen korin sinne 10 metriin ja Max hivuttautui sinne koriin. Oli varmaan kaverilla jo aika nälkä, ja sitten sain sen laskettua alas sieltä. Eli onnistunut pelastus. Miten sitten tällaisesta tapahtumaketjusta tuli mieleen kissakahvilan perustaminen? Mä olin samaan aikaan tutustunut tähän Street Cat Bob, katukatti Bob ja Jamesin tarinaa Englannissa. Ja ihan mahtava matka niillä ollut keskenään. Ja sitten olin nähnyt kissakahviloista kuvia netissä, niin tuli semmoinen olo, että ei vitsi, että Helsinkiin pitää saada kissakahvila ja semmoinen paikka, mihinkä kissoja rakastavat ihmiset voi tulla yhdessä pöhisemään ja pajaamaan kissoja. No millä mallilla projekti on tällä hetkellä? Remontti on alkanut ja nyt on alkanut joukkorahoituskampanja. Tarvitaan ihmisten tukea siihen. 2 kuukauden päästä pitäisi kahvila ovet avata ja paljon on töitä, mutta todella hauskaa. Siitä tulee tosi siisti paikka. Joo, täällä sitä nyt ollaan Maxin kanssa ruokatauolla remontin keskellä. Ja kahvilaa kovasti laitetaan pystyyn. Ja nyt me tarvittaisiin teidän ihanien kissaihmisten apua, että saadaan kahvilasta viimeisen päälle hieno. Käykää kattoo joukkorahoituskampanjaa ja tulkaa mukaan siihen. Ja me halutaan hienoa yhteisöllisyyttä rakentaa tänne, niin sen takia päätettiin, että laitetaan 10% osakkeista myyntiin, niin tulkaa osakkaaksi Kissakahvila Helsinkiin. Saadaan tosi makea kokonaisuus tästä.